Hei! Tervetuloa mukaan seuraamaan asiointia venäläisessä ruokakaupassa. Väistäs nyt Dimitri. Tänään siis teemme ihan perusostoskierroksen tällaisessa venäläisessä lähikaupassani. Tuossa näemmekin, Nadia ei ole ymmärtänyt, että handsfree on kätevä varuste shoppailua tehdessä. Niin, minä olen siis Aaro Immonen ja toimin tänään oppaananne, selossaanenne ja kommentaattorinanne tässä ostoskierroksella. Ja sieltä tulikin ensimmäinen tuote jo mukaan. Voi paketti. No niin, mikä sen mukavempaa saadaan asiat luistamaan kuin voita. Sieltä, no, väistetään vähän näin, päästään tästä välistä. Ja tässä ollaan siis maitotuotehyllyllä ensimmäisenä. Siinä on jos jonkin sortista jogurttia ja rahkatuotetta ynnä muuta. Ja hedelmiäkin näyttää olevan siinä vieressä. Siinä on valmiiksi paketoituja hedelmiä varsin paljon. Mitähän tästä lähtee mukaan? Aha, minirahka. No mikäs sen mukavempaa? Erittäin makeaa, erittäin hyvää. Opetetaan vähän tätä videoa, niin päästä joskus kotiinkin. Kauppa sinällään ei mene itse asiassa koskaankin. Sehän on 24/7 auki oleva kauppa. Nyt lähtee taas. Siinä, katsokaa vasemmalle muuten, siinä on champagnepulloja noiden appelsiinin vieressä näkyy. Joo. Ja tästä jatketaankin taas pikakelloksella. Katsokaa nytkin vasemmalle, siinä on viinapulloja. Ja nyt vasemmalla taas näkyy viinipulloja. Eli juomapuoli on hyvin hallussa. Lähdetään tänne perälle. Aha, Dimitri on taas siinä, huomatkaa edessä. No, väistäs nyt. Taas mennään siinä. No niin, tänne päästiin. Sankarimme pääsi itse kuviin. Huomioikaa hänen tyylinsä, hänellä on päänsä päällä niin sanotusti tapparapipanees vakiovarusteena. Ja reppukin näyttää olevan muuten komeasti auki. Mitäs sieltä tulee mukaan? Ahaa, tuli pikku rinkeleitä. Niitähän teen kanssa on hyvä muistuttaa. Ja kädessä on kauppalista, kuten jokaisella nuoruus- ja dementikolla. Hehe, en nyt ihan kuitenkaan. Jaha, Dmitri on puhelun. Katsokaa eteenpäin, siellä on kyllä marttiinia tarjolla. Täällä on kyllä juomatarpeita riittää ympäri kauppaa, jos sille päälle tulee. Ei tarvitse olla kuivin suihin. No ehkä niitä ei kannata korkata täällä. Kyllä täällä vartijatkin on valmiina sitä varten. Mitäs tässä? Vasemmalla näkyy kahvia, oikealla jotain sipsejä ja muuta. Edessä on muuten, katsokaa vasemmalle eteen. Siinä on tuollainen pieni kuusi koristeena tuossa pyhätiskin päällä. Sitten tässä näyttää olevan keksihylly. Siinä edessä on 2 pikkupoikaa. Siinä pikkusashalla on semmonen muropaketti näyttää olevan kädessä ja pikkujura siinä takana mukana on kivasti kaverina, niin kuin pitääkin. Sasha siitä löytää keksipaketin näyttää Juralle, että ottaisiko me vielä tämmönen. Kysyykö se äidiltä vai keltä kysyy? No niin. Mä ton karvallakin pojilla myös. Siihen Jura jäi vielä miettimään jotain, mitä hän puhuu itekseen siinä. No niin. Jaha, lähteekö hänkin pois? Siellä heiluu jonkinnäköinen keksimainoksen pää kivasti tuossa edessä. No, ja tuolla perällä näkyy leipähylly. Siellä on aika paljon vaaleita leipää. Mä itse tykkään kyllä enemmän ruisleivästä. Mä sitä täällä hamsteraan aina, jos näkyy hyvää ruisleipää, varsinkin Fatserin ruisleipää. Jaha, siinä vasemmalla mies näyttää siltä, että hän on nyt lähinnä mukana vain maksajana ja kärryntyöntäjä. Ja edespäin, no niin, siinä näkyy nainen, jolla on oikein komea venäläistyyliin turkki päällä. Lämmin turkki. Jaha. Näemme myös otoksen työntekijöiden asustuksesta. Siinä kulki sellainen. No niin. Mitäpäs tässä? Siinä turkispäinen nainen turkispäällä valitsee sipsejä kenties. Ja vartijakin menee. No niin, täällä näemme oikein hyvän kattauksen, minkälaisia tyylejä täällä Venäjällä on. Ja jatketaan taas. Jes, tästä välistä mahtuu mukavasti. Siinä on lihatiskillä. Ja taas pysähdyttiin.
No niin. Ja tästä nyt sanoisin. Lihatiskillä on hyvä tarjonta. Monessa kaupassa on tämmöinen ihan palveleva lihatiski. Pienemmissäkin kaupoissa kuin Suomessa niin löytyy sellainen. No niin, jatketaan taas pikanopeudella. Päästään eteenpäin. Siinä. Noin, siinä on ne viinat näkyy. Eteenpäin. Sano Aaro kaupassa. Mihinkä päädytään? Aha, tullaan itse asiassa takas tänne samalle maitotuotehyllylle. Näin. Siitä välistä ja taas jatkuu hyllyjen täyttäminen. Mitä täältä? Jäikö jotain ottamatta? Sehän nähdään kohta. Se on pullo jogurttia. Täällä nimittäin ei tölkeissä juuri myydä jogurttia niin paljon kuin Suomessa täällä noissa pulloissa. Mä itse kyllä tykkään tölkeistä enemmän, koska ne ajattelen, että niitä pystyy kierrättämään enemmän. Sitten mihinkäs nyt? Ahaa, päästiin alkoholiosastolle. Vai niin. Katsokaas edespäin, siinä on sellainen koffintölkki. Hurraa! Torilla tavataan. Yes. Ja Dimitri siinä edelleen kaupassa. Mitähän hän etsii. Ja nyt voidaan tässä itse asiassa, nyt tultiin tähän kassojen läheisyyteen lopulta. Siinä voi seurata. Siinä on itse asiassa tuo purkkahylly. Siitä ei ole kyllä yhtä hyvä valikoima mielestäni, tai yhtä maukas valikoima kuin Suomessa jenkkipurkat. Jonkinlainen lehti tipahti. Mikäs siinä? Ahaa! Kansan suuri johtaja. Mahtavaa. Siinä luki vuoden henkilö itse asiassa. Lehti oli valinnut vuoden henkilöksi hänet. Ja taas mennään eteenpäin. Mihin päädytään? Pysähdyttiin. Kuulenkaa hilinää. Ja sitten eteenpäin. Taas siinä on Pikku-Jyra norkoilee kassojen luona. Odottaako hän kenties kaveria vai äitiä? Aha, mitäs nyt? Ahaa! Tuli tämmönen 5 litran vesitölkki. Tai tonkka. Aha, tuli jossain vaiheessa hunajatkin mukaan. Vesi on kyllä ihan hyödyllinen kaupasta ostettava tuote, koska jos on tottunut suomalaiseen hanaveteen, niin ei voi kyllä oikein hirveän helpolla tottua siitä pois. Ja täällä vesi ei ole mitenkään hirveän maukasta hanasta otettuna. Onko Dimitri on päässyt kassalle? Siellähän hän näyttää edespäin jo latavan. Ja hän lähtikin jo. Mennään eteenpäin tästä. Noin, päästään pikkuhiljaa kassoja kohti. Siinä on taas yksi nainen komea turkki päällä ja mies maksaa kortilla. Se ei ole ihan yhtä yleistä täällä, mun mielestä täällä Venäjällä kuin Suomessa, että kortilla maksetaan. Noin, jokos päästäis itsekin lastaan kärrystä tavaroita sinne liukuhihnalle. Näin se onnistuu. Päästiinkin jo nähdä suunnilleen kaikki mitä otettiin mukaan. Eipä siinä enempää nyt esittelemistä tässä vaiheessa. Näin pikkuhiljaa. Turkkinainen lastaa tavaroita kassiin. Sitäkin voidaan vähän nopeuttaa. Voitte ihailla tuota vähän harvinaisempaa kuin Suomessa nähdä turkkia päällä. Vaatteillahan täällä ihmiset niin ihan koreilee, että täällä on vaatteet paljon suuremmassa arvossa kuin Suomessa. Jaha, nyt kun taas kulkee niin sanotusti kassan läpi, päästään seuraamaan tässä sisään- ja uloskäynnin menoa. Katsokaa tuossa oikealla tuollainen siniharmaa laite. Se on itse asiassa pankkiautomaatti, siitä saa nostettua rahaa. Täällä siis pankkiautomaatti ei ole niin sanotusti mikään reikä seinässä, vaan tuollainen pieni... tulee lähinnä mieleen ehkä suomalaiset RAYn rahapeliautomaatit tuosta konsa puolesta. Siinä vilkkuu valotkin tuolla. Ja taas voidaan vähän nopeuttaa. Tästä voi seurata, että minkä näköistä väkeä kulkee kauppaan ja kaupasta ulos. Siinä on komea pipa naisella. Jaha. Ja vasemmalla muuten toimii tuollainen mies, joka myy kaikenlaisia pähkinöitä ainakin tuosta. Mä en ole häneltä mitään kyllä ikinä ostanut. Siinä kulkee ees taas. Hieno karvalakki naisella. Huom. Ja nyt ilmeisesti on ostokset tehty, joten kamera otettiin pois kärrystä. Aika epäselvä näkymä. Ehkä kärry laittaa siihen paikalleen. Jes, hienoa. Ostokset on ilmeisesti tehty. Lähdetään ulos kaupasta.
Siitä. Ovi auki. Vielä ehkä muutama sana voisi kuulla sankariltamme. Joku viimeiset loppukommentti siitä. Ostokset tehty. Nyt takas asuntolalle. Kiitos.